Tervetuloa Rajatieto TV:n pariin. Olemme tänään keskustelemassa veli Martin Kaittelin kanssa, joka on juuri palannut Englannin reissultaan. Tervetuloa taas pitkästä aikaa. No niin, terve vaan. Kerrotko hieman, että mitä teitte tuolla Englannissa, minkälainen reissu oli kysymys? No, meitä oli 16 ihmisen joukko suomalaisia kaikki, 3 vetäjää ja 13 matkalaista. Ja kuljettiin minibussilla vähän tämmöisellä pyhiinvaellusmeiningillä. Ja tämän tyyppisiä matkoja ollaan vedetty aikaisemmin, että nyt oli vaan vähän tämmöinen ehkä professionaalisempi paketti siinä mielessä, että mukana oli brittiläinen matkatoimisto ja tosiaan sitten myöskin tämmöinen minibussifirma. Että aikaisemmin on kuljettu ihan vuokratuilla henkilöautoilla, eli bussin lisäksi myöskin kuski sitten, ja mikä tietysti helpotti sitten sitä matkan tekoa, kun se kuljettaminen ja kyyti on niin kuin tavallaan tietyn henkilön vastuulla erikseen. Aivan. Ja kohteena meillä oli jokseenkin samoja paikkoja kuin on ollut aikaisemminkin, ja mitä yleensäkin, kun tämän tyyppisiä matkoja Englantiin viedään, niin siellä pääkohteena on tämä Avebury'n ja Stonehengen seutu siellä Wiltshiren kreivikunnassa ja sitten Glastonbury Somersetissa ja Cornwall sitten taas siellä ihan lounaisrannikolla. Ja yhteensä tämmöinen hieman reilu viikon matka oli, ja itse olin sitten pari päivää sitten molemmin puolin vähän ekstraa siellä. Aivan, aivan. No tosiaan sinulle nämä Avebury'n ja alueet on hyvin tuttuja. Olet tehnyt paljon matkoja, jos olet käynyt tutkimassa muun muassa näitä Stonehengen paikkoja ja tietenkin näitä viljapeltokuvioita ja muuta. Että mikä oli tämän reissun saalis? Jaa, nyt kun on vasta toissapäivänä sieltä palautunut, niin on hieman vielä tekemättä tavallaan semmoinen yhteenveto niin kuin henkilökohtaisestikin, ja on vielä niin kuin käsittelemistä ja joitakin varmaan oivalluksia tulossa vielä sitten tämän keskustelun jälkeenkin. Että ehkä ennen kaikkea tässä oli tämmöinen ryhmätyöskentely, jossa virityttiin huomattavasti enemmän tavallaan tämmöiseen yhteiseen tehtävään siellä Englannissa kuin yksilöiden tämmöiseen niin kuin henkilökohtaiseen johonkin niin kuin turismityyppiseen matkailuun. Et itselleni tämä oli varmaan aikaisemmista matkoista niin kuin niihin verrattuna eniten sellainen, jossa oma niin kuin vastuu liittyy niin kuin siihen, että me tehdään siellä se, mitä meidän täytyy ryhmänä tehdä, ja se, mitä niin kuin yksilöt niin kuin sitten saa siitä semmoista niin kuin matkailukokemusta, niin se oli itselleni aika lailla siellä niin kuin sivuasiana, samaten myöskin henkilökohtaisesti. Kyllä. No, teitte kuitenkin reissuja sitten näihin tämän kesän viljapeltokuvioihin. Mitkä on nämä vaikuttavimmat muistot ja kokemukset nyt tästä tämän kesän viljapeltokuviosta? Merkittävimpiä kuvioita oli nämä 3 viimeistä. Tosin en ole nyt parin päivään katsonut, onko tullut uusia, mutta nämä 3 viimeistä tuli tällaisen aika pitkän tauon jälkeen, että siellä oli pari viikkoa tai reilu pari viikkoa taukoa heinäkuun tai loppupuoli, ettei tullut lainkaan kuvioita, ja se on hyvin tavatonta ottaen huomioon, että heinäkuun loppupuoli on yleensä se kaikkein aktiivisin aika peltokuvioiden ilmestymiselle, mihin vaikuttaa sekin, että pellot on silloin kaikki kypsiä ja sitä niin kuin tavallaan pinta-alaa näiden kuvioiden tekemiselle on kaikkein eniten, ja myöskin säät oli sille suotuisia, jopa ajatellen niin kuin ihmisiä pellolla taiteilemassa, että tämmöinen tauko oli aika jännä siinä. Mutta sitten nämä 3 kuviota tuli alle viikon sisällä, siis noin 4-5 päivän sisällä,
Ja nähdäkseni ne kaikki liittyy siihen, mitä meidän ryhmä siellä teki. Että ei varmastikaan pelkästään meidän ryhmän ansiosta, mutta varmasti aika pitkälti niin kuin se, mitä me siellä tehtiin, niin nähdäkseni vaikutti siihen, että minkälaisia nämä kuviot oli, milloin ne tuli ja mihin ne tuli. Mm. Tuliko ne niin kuin niille alueille, joissa te olette kirjoittaneet? Kyllä. Eli siinä oli sellainen, me liikuttiin siellä Averyn alueella tuossa niin kuin heinäkuun viimeisestä päivästä elokuun neljänteen tai kolmanteen, elokuun kolmanteen joo. Ja sitten tämä ensimmäinen näistä kolmesta kuviosta tuli juuri, tai löydettiin juuri silloin 3. elokuuta, kun me edellisenä päivänä oltiin juuri niin kuin sitä aktivoitu sinne, sitä energiaa. Ja se tuli noin 40 kilometriä meistä pohjoiseen, 25 mailia, se nyt on nähdäkseni suurin piirtein 40 kilometriä. Ja seuraava tuli sitten, löydettiin pari päivää myöhemmin jälleen 25 mailia pohjoiseen. Ja samaten sitten tämä seuraava sitten jälleen pari päivää myöhemmin ja jälleen 25 mailia pohjoiseen. Eli tämmöinen niin kuin ketju, joka ikään kuin sai alkunsa siitä, missä me oltiin sitä asiaa aktivoimassa, ja olisi tietysti ollut jotenkin, ehkä voisi ajatella merkityksellisempää, jos se ensimmäinen kuvio olisi tullut juuri siellä, missä me oltiin. Mutta se paikka, missä me oltiin, on ollut monena kesänä juuri se semmoinen ydinalue, mutta jostain syystä tänä kesänä siinä ei ole tullut ainuttakaan kuviota. Mitkä on ne kaikki tekijät, jotka vaikuttaa siihen, että jossakin alueella jonakin kesänä on keskittymä ja toisena kesänä siellä ei tule lainkaan, niin sitä ei voi niinku tietää. Käytit sanaa, että aktivoitte energialla tätä. Voitko hieman tarkemmin avata, että mitä tarkoittaa tämä kuvion aktivoiminen energialla? No, kun on 20 vuotta tätä ilmiötä seurannut ja nähnyt, millä tavalla se toimii, niin siellä on tullut vastaan vahvasti se, että ihmiset vaikuttaa näiden kuvioiden tulemiseen, ihan yksittäiset ihmiset ja sitten ryhmät, jotka virittyy tietyllä niin kuin tavalla vastaanottamaan ja pyytämään semmoista niin kuin kommunikointia näiden tahojen kanssa, jotka näitä tätä kuvioiden syntymistä ohjaa. Ja nyt tosiaan täytyy sanoa, että on tämmöinen niin kuin kollektiivinen joku tietoisuus, joka ohjaa kuvioiden syntymistä, mutta ei välttämättä niin kuin aina tee niitä kuvioita. Eli joskus niin kuin ihmiset esimerkiksi menee fyysisin työkaluin pellolle tekemään, ne on silti osa sitä ohjausta. Ja että nämä ihmistekoiset kuviot saattaa liittyä semmoiseen isompaan kokonaisuuteen, missä joukossa on ei-ihmisten tekemiä kuvioita. Ja se niin kuin lähti liikkeelle siitä, että heti kun meillä oli ensimmäinen kokoontuminen tämän ryhmän kanssa, niin me virityttiin niin kuin vastaanottamaan ja luomaan sitä yhteyttä niihin tahoihin, jotka siellä alueella vaikuttaa, että jos on tarkoituksenmukaista, että jokin peltokuvio on tullakseen, jonka kanssa me voidaan jotenkin niin kuin tehdä yhteistyötä, niin me avaudutaan sille. Ja sitten kun me oltiin siellä paikassa sit pari päivää myöhemmin, mikä on tämmönen, yksi tämmöinen keskeinen paikka, niin se tuntuu, että se on sitten sellainen hyvä paikka niin kuin vahvistaa niin kuin sitä vastaanottavaisuutta ja tavallaan suunnata semmoiset niin kuin tietoisuusantennit tuonne eetteriin ja siihen seutuun. Että eli tavallaan tällä viljapeltokuvio-alueella, johon näitä syntyy, niin on oma kollektiivinen tietoisuus, johon sitten ne ihmiset, jotka on niin kuin meditaation kautta tai tekemässä narun ja lankun kautta, ovat jotenkin yhteydessä tähän kollektiiviseen tietoisuuteen ja ovat ikään kuin instrumentteja tälle kollektiiviselle työtä. Siltä se vahvasti vaikuttaa. Ja osittain on kyseessä varmaan se, että kun tämä alue on tämmöinen
niin kuin jo muinaisilta ajoilta niin kuin tämmöinen niin sanottu pyhä alue, johon muinaiset ihmiset on rakentaneet riittipaikkoja ja tehneet siellä näitä vuoden aikojen seremonioita ja niin poispäin, että joku syy on siellä, että porukat on kokoontunut sinne ilman, että siellä on mitään semmoista merkittävää tavallaan maantieteellistä syytä muuten siihen. Ja nyt, että nykyajan ihmiset sitten jollakin tavalla virittyy siihen samaan ja että siellä fokusoituu joku semmoinen asia, että siellä niin kuin helpommin niin kuin toteutuu tämä ihmisen vuorovaikutus niin kuin maa-energioiden ja sitten näiden muiden tahojen kanssa. Ja osittain varmaan just se, että kun se on valikoitunut tämmöiseksi alueeksi, niin se pelkästään jo niin kuin vaikuttaa siihen, että ihmiset menee sinne, monet menee niin kuin sillä mentaliteetilla sinne ja niin kuin myötä vaikuttaa sitten tämmöiseen, tämmöiseen toimintaan. Aivan, aivan. Eli tavallaan ne ihmisetkin ovat jo herkkiä entuudestaan, menevät sinne, saavat paremmin yhteyden siihen kollektiivisen tietoisuuteen. Jos puhutaan tästä kollektiivista tietoisuudesta, joka liittyy tähän näihin alueihin, niin onko, millä tavalla sä kuvaisit tätä? Mistä on kysymys? Mikä on kollektiivinen tietoisuus, kun se keskittyy johonkin alueeseen? No oikeastaan tämä termi nyt tuli tässä keskustelussa silleen esille enempi, että yleisesti en nyt puhu siitä, että sillä alueella olisi joku kollektiivinen tietoisuus. Enempi se tuli nyt tässä siitä, että on tämmöinen kollektiivinen tietoisuus, joka ohjailee näitä peltokuvioiden syntymistä myöskin muualla. Mutta niin kuin se, että kun jonkinlainen ihmisyksilö tai ihmisryhmä tietyllä intentiolla niin kun virittyy johonkin semmoiseen asiaan, joka on tavallaan vähän niin kuin tuolla tämän arkisen maailman ulkopuolella ja johon liittyy tällainen myöskin tämmöinen tietynlainen niin kun vastuu niin kun semmoisesta toiminnasta, mikä edesauttaa niin kun tämän planeetan ja ihmiskunnan niin kun etua tulevaisuudessa ja tässä ajassa. Että silloin siihen tämmöiseen toimintaan liittyy sitten tämmöisiä tietoisuuksia ja tahoja tuolla niin sanotussa näkymättömässä maailmassa, jotka tosi paljon niin kuin haluaa tukea ja myötävaikuttaa tämmöiseen toimintaan. Ja silloin kun ryhmä ihmisiä tähän niin kuin tämmöiseen toimintaan niin kuin sitoutuu ja lähtee mukaan ja avautuu sille, niin silloin nämä muut tahot niin kuin ottaa sen vastaan tämän ojennetun käden ja silloin sitä tehdään yhdessä. Ja käytännössä se esimerkiksi tarkoittaa sitä, että tuolta näkymättömiltä tasolta käsin lähetetään visioita, unia, merkkejä, jotka ohjaa sitten tämmöisen ryhmän toimintaa, että milloin kannattaa olla missäkin ja mitä kannattaa missäkin tehdä. Ja tyypillisesti näissä ryhmissä meillä on mukana sitten useita tämmöisiä tavallista herkempiä ja selvänäköisempiä yksilöitä, jotka sitten yhdessä ikään kuin vastaanottaa näitä asioita ja varsinkin silloin, kun ne synkkaa keskenään, niin silloin se tukee sitä, että näin kannattaa mennä. Niin kuin. Eli periaatteessa tämmöinen kuvion syntyminen on hyvin laaja ja monimuotoinen prosessi, johon liittyy sekä meitä maan asukkaita että sitten taas toisaalta sitä kollektiivista tajuntaa, jossa voi olla erilaisia tietoisuuksia mukana. Ja entä nämä kosmiset ystävät, tämmöiset avaruus? Joo, nekin ja sitten myöskin tuota, niin kuin maa-energiat ja ne leilinjat ja muut, jotka siellä on, ja niihin liittyvä tietoisuus ja niin kuin tämmöinen Gaia-tietoisuus. Että sitten nämä niin kosmiset tahot niin, tulee esille sitten niin kuin yhtenä tekijänä tavallaan muiden joukossa aina niin kuin tilanteen mukaan, että esimerkiksi peltokuvioissa on joitakin semmoisia, joissa niin kuin vahvasti tulee sitten näitä tämmöisiä niin kuin tähteläistyyppisiä juttuja esille ja toisissa taas ei ensinkään, että ne on enempi sitten niin kuin maasidonnaisia tai sidonnaisia jonkun tietyn esimerkiksi ihmisryhmän toimintaan ilman, että siinä tarvii olla välttämättä mitään sen eksoottisempaa tuolla. Tällä kaikillahan täytyy olla joku tarkoitus tavallaan, että jos ajatellaan, että tämmöinen kollektiivinen tietoisuus, joka koostuu niin monesta eri osatekijöistä, synnyttää näitä kuvioita tänne ihmistenkin välityksellä. Tällähän täytyy olla joku suurempi tarkoitus vai onko kysymys luonnontaiteesta vain?
No, sanoisin, että kaikella, mitä maan päällä tapahtuu, on joku tarkoitus. Mm. Että sitä ei vaan niin kuin tämmöisissä arkisissa kuvioissa, jokapäiväisessä elämässä, ihmiset ei tavallaan niin paljon niin kuin huomioi sitä, eikä niin kuin ikään kuin ehdi kiinnittää sitä huomiota siihen niin kuin tästä näkökulmasta. Että nyt sitten kun on tämmöinen niin kuin ilmiö, joka tavallaan on tämmöinen vähän eksoottisempi ja poikkeaa siitä arkisesta ympäristöstä, ja se tuodaan niin kuin vahvasti näkyville semmoiseen ympäristöön, missä se on tavallaan hyvin poikkeava. Mm-hmm. Että se, että ihmiset viljelee ruuaksi ihmisille ja eläimille erilaisia viljakasveja pelloilla, ja että sinne pelloille tulee geometrisiä kuvioita, niin siinä on niin kuin kaksi aika lailla erilaista asiaa. Mm-hmm. Ja silloin se niin kuin toimii tämmöisenä niin kuin magneettina sitten niin kuin tämmöiselle tietoisemmalle niin kuin tutkimiselle ja yhteistyölle sitten näiden kuvioiden tekijöiden kanssa, ja mikä ei tarkoita sitä, etteikö nämä samat tahot niin kuin olisi myöskin esimerkiksi tällä hetkellä mahdollisesti ohjaamassa sitä, että mihin suuntaan tämä meidän keskustelu menee, mm-hmm. ilman että me sitä tiedostetaan. Mm-hmm. Että tässä saattaa vaikka tulla joku impulssi tuolta, hei, nyt pitääkin puhua tästä, jotta esimerkiksi se menisi jollekin kuulijalle, joka taas niin kuin sitten vetäisi siitä jonkun. Eli ikään kuin meidän kahden välillä on pieni kollektiivinen tietoisuus, johon saatetaan vaikuttaa korkeammalta kollektiiviselta tietoisuudelta. Niin, ja mitä enemmän ihmiset on orientoituneita tämän tyyppisiin ajatteluun ja avoimempia sille, niin sitä helpommin sitten se tulee sieltä läpi, koska se on hyvin hienovarainen se yhteys. Ja niin kuin usein henkisissä piireissä sanotaan, että mitä enemmän ihmisen toimintaa ohjaa tämä niin sanottu kuuluisa ego, eli semmoiset tavallaan tarpeet ja vietit, jotka liittyy tähän niin kuin materiaaliseen maailmaan ja oman niin kuin itsensä henkilökohtaisiin, itsekkäisiin tarpeisiin, niin sitä enempi saat tavallaan niin kuin irti siitä, että se kyllä ne asiat vaikuttaa suhun, mutta sä et ole ensinkään niin kuin niistä tietoa, niin ne voit kuvitella, että kaikki mitä sä teet on vaan sun omaa valintaa, eikä mikään muu ohjaa sitä. Aivan. Ja sitten taas kun tuommoisilla matkoilla, varsinkin kun siellä on sitten muutamia päiviä oltu ja yhdessä viritytty, niin yhä enemmän sitten rupeaa tulemaan ja sitä herkistymistä. Ja myöskin semmoisilla ihmisillä, jotka ei välttämättä aikaisemmin ole sitä niin kokenut, että se sitten, ja sitten näitä matkoilta ihmiset saattaa sitten tuliaisena tuoda tämmöisen lisääntyneen herkkyyden. Eli tavallaan kun te olette ryhmänä yhdessä, teidän ryhmän oma kollektiivinen tietoisuus niin kuin tulee voimakkaammaksi ja se teidän kaikkien herkkyys vastaanottaa tulee voimakkaaksi kollektiivisuuden kautta ja sen herkistymisen kautta. Aivan. No, miten nyt tällä reissulla, kun olit siellä, niin mitkä oli niitä mieleenpainuvimpia kokemuksia sieltä kuviopuolelta, kun kävit tutustumassa erilaisiin kuvioihin? No tosiaan mä kävin ensin ennen ryhmän tuloa jo muutamassa kuviossa mun siskon kanssa, joka asuu siellä sattumoisin juuri siellä alueella, missä näitä kuvioita syntyy, ja hän on itsekin niistä viime vuosina kovasti kiinnostunut. Ja se oli tavallaan enempi sellaista niin kuin virittymistä siihen maailmaan, että ne kuviot, missä käytiin siinä vaiheessa, niin oli jo vanhoja ja eivät niin kuin, niissä oli kyllä jotakin viehättävää ja että niissä pystyi aistimaan asioita, mutta ne ei ollut niin kuin silleen merkityksellisiä tavallaan niin kuin itseni tai tämän ryhmän kannalta muuta kuin sitten semmoisena avaajana, että ahaa, että kun siellä oli monet ihmiset, ei ole ikinä näissä käynyt, ja sitten pääsivät katsomaan niin kuin läheltä, että minkälainen ilmiö on kysymyksessä, ja varmaan näillä kuvioilla oli ollut sitten joku funktio sitten enempi niihin aikoihin, kun ne on syntyneet. Ja yleisestikin niin ne kuviot, mitkä on, jos sä oot siellä seudulla, jotka ilmestyy sinä aikana, kun sä siellä oot, niin niihin sitten niin kuin luontevammin tulee tällainen yhteys, ja meillä yhtenä merkittävänä oli tämmöinen käynti tässä koko kesän näyttävimmässä kuviossa, joka on tuolla ihan Warminster-kaupungin kupeessa. Warminsterin molemmin puolin oli kuviot, ja
tämä länsipuolella oleva kuvio oli erittäin näyttävä ja hyvin suuri kokoinen ja erittäin upeasti tehty, mutta itse en kokenut sitä sitten siellä ollessani mitenkään erityisen vahvana ja myöskin sitten ilmaisin sen mielipiteen silloin, että tämä on mahdollisesti ihmisten lakoama kuvio, vaikka se on näin suuri ja näyttävä, että teknisesti ottaen se kuitenkin on mahdollista, mutta että se oli kyllä erittäin niin kuin taidokasta työtä. Ja Glastonburyssa sitten kohtasin yhden vanhan ystäväni, ja se oli tietynlainen johdatus, että päädyin Glastonburyen sitten vielä uudestaan ryhmän jo lähdettyä kotimatkalle. Ja hän sanoi tuntevansa sen tai tavanneensa sen ihmisen, joka on sen kuvion tehnyt ja myöskin tietää, kuka on ollut se taiteilija, joka sen on suunnitellut. Mm-hmm. Mutta tämä kuvio oli kuitenkin siellä käyminen oli meidän niin kuin ryhmälle merkityksellinen, koska siellä tehtiin sitten sellaista toimintaa, jossa niin kuin ihmisillä tapahtui asioita ja se pohjusti sitten sitä, mitä niin kuin seuraavina päivinä tapahtui. Mutta todellakin sitten nämä kolme kuviota, mitkä tuli sitten siinä aikana, kun me siellä liikuttiin, niin niihin me sitten niin kuin virityttiin, ja mä itse olin kyllä niin kuin lähinnä se kanava, joka niin kuin tavallaan tuli näistä tietoisiksi ja sitten ohjasi mun ryhmän huomion niihin, mutta sitten, että muut siihen viritty. Ja että me sitten nämä kaksi kuviota, mitkä löydettiin 3. ja 5. päivä elokuuta, ei ole varma, että oliko ne välttämättä syntynyt juuri edellisenä yönä, koska ne oli semmoisella alueella, missä ei kuviota yleensä tuu ja siellä ei välttämättä joka päivä niin kuin niitä havaita. Mutta että ne kaksi kuviota sitten oli semmoisia, joihin me erityisesti sitten virityttiin ja ei päästy niissä käymään aikataulujen vuoksi sitten ryhmänä, mutta mä itse sitten kävin tässä ensimmäisessä, koska se sattumoisin oli myöskin hyvin lähellä mun siskon kotia, mihin mä sitten menin viimeiseksi pariksi päiväksi. Että todellakin niin kuin pienen matkan päässä, ja mikä oli niin kuin silleen myös tosi käytännöllistä. Ja, siinä kuviossa oli niin kuin todella voimakkaat energiat, jotka voi aistia semmoisena tietynlaisena sähköisyytenä, kun siellä kuviossa liikkuu myöskin niin kuin käsillä aistimalla ja sitten myöskin, mikä oli aika niin kuin jo vähän tämmöinen hardcore, niin kuin tämmöinen tekninen anomalia, eli että mun tämä drone, eli kauko-ohjattava kamerakopteri, ei suostunut menemään sen kuvion ulkoreunan läpi, että olisin päässyt kuvaamaan sitä sieltä sisäpuolelta. Eli vaikka kuinka monta kertaa yritin eri kulmista eri korkeudelta, niin se aina jumittu siihen sen kuvion ulkoreunan yläpuolelle, eikä suostunut menemään eteenpäin. Ja tästä mulla nyt on tositteena ainakin se, että kaikissa niissä kuvissa, mitä mulla siitä on, niin näkyy, että se pysähtyy siinä kohtaa, kun se tulee sen kuvion ylle tai vähän ennen sitä, ja ei mene eteenpäin, vaan korkeintaan vähän sitten sivuttain liikkuu. Ja sitten mä koitin kuvata sitten myöskin sitä sitten järjestelmäkameralla samaan aikaan, kun mä toisella kädellä ohjaan sitä kopteria, niin koitin kuvata niin, että siinä näkyisi se, ja selitin siihen, että katsokaa, että se ei todellakaan mene eteenpäin, vaikka mä yritän tässä sitä ohjata. Ja siinä ei ollut mistään dronen toimintasäteestä kysymys. Että... Ei, ja se oli merkillistä, että se toistuvasti sieltä tuli se viesti sieltä ohjelmasta, että maximum flight distance reached, eli maksimilentoetäisyys saavutettu, joka älypuhelimella ohjattaessa on 200-300 metriä. Ja tällä hetkellä, kun se ilmoitti tätä, niin se kopteri oli niin kuin noin 2 metrin päässä minusta. Aika. Ja se silti niin kuin selitti sitä, vaikka se oli just ollut paljon kauempana, eikä mitään valittanut siitä. Aika vaikuttava kokemus. Siinä alkaa kyselemään, että mistä oikeastaan on kysymys. Joo, ja mäkin sitten olin, kun on sen verran arvokas aparaatti kysymyksessä, niin päätin jättää sen sitten sinne kuvion ulkopuolelle sen sijaan, että olisin sitten laskenut sen alas ja kantanut sen sinne kuvion sisälle ja käynnistynyt sen siellä uudestaan. Se olisi tietysti ollut mielenkiintoinen niin kuin tutkia, että mitä tapahtuu, jos sen niin kuin väkisin fyysisesti vie sinne kuvion sisälle. Mm.
mutta kun on sen verran kallis aparaatti, niin en viittinyt ottaa sitä riskiä, että siitä tulee joku vika. Mites muiden sähkölaitteiden kanssa, niin kuin esimerkiksi tämä järjestelmäkamera? Järjestelmäkameran kanssa ei ollut ongelmia, no. Että myöskin kuvasin sitten videota ja stillkuvia sieltä kuvion sisästä. Kyllä. Ja todennäköisesti niin kuin ei olisi ollut myöskään ongelmia sen kopterikameran kanssa, että nyt kun ajatellaan, että se liikkuu tuolla niin kuin ilmassa, niin se ei tarvitse välttämättä niin suurta häiriötä, että se sotkee sen kameran niin kuin nämä systeemit, tai se kopterin systeemit, tai sen kauko-ohjauksen systeemit. Aivan. Että se ei tarkoita sitä, etteikö se sitten suostuisi kuvaamaan, jos sitä vaikka pitää kädessä siellä kuvion sisällä. Kyllä. No, tämä on varmasti yksi niitä unohtumattomia kokemuksia tältä reissulta. Miten muuten sitten tavallaan tämän reissun anti oli, että mitkä oli niitä semmoisia mielenpainuvia asioita? No mulla itselläni oli tämän matkan aikana semmoinen henkilökohtainen prosessi, joka liittyy tämmöisiin niin kuin ihmisten väliseen niin kuin dynamiikkaan, mitä siinä niin kuin oli työstettävänä, ja siitä nyt en halua sen enempää kertoa, muuta kuin että sen asian kanssa sitten kyllä tuli sitten niin kuin edistystä, ja se oli tarkoituksenmukaista, että tämmöinen kuvio oli, ja että sen työstämisen kautta niin kuin sitten mahdollistui sitten näitä muita asioita. Että mulle tämä matka oli semmoinen, että mulla oli tavallista enempi itselläni semmoista herkkyyttä niin kuin tämmöiseen niin kuin ohjaukseen. Mm. Et vaikka en niin kuin kokenut asioita välttämättä niin voimakkaasti kuin jollain muilla matkoilla, niin oli kyllä semmoista herkkyyttä, joka sitten niin kuin tosiaan yhdessä sitten niin kuin näin kahden muun vetäjän ja sitten joidenkin ryhmäläisten kanssa, niin tuotti meille semmoisen aika selkeän niin kuin ohjauksen sille, että missä kannattaa milloinkin olla ja mitä tehdä. Tosiaan teit tämän reissun kahden muun vetäjän kanssa. Tuon oli Michael Sirmer ja kukas tämä kolmas oli? Katri Levonen, joka on tällainen niin kuin hoitaja ja selvänäkijä ja tämmöinen energiatyöskentelijä. Aivan. Ja me oltiin niin kuin ensimmäistä kertaa vedettiin tämmöinen niin kuin kolmestaan tämmöinen matka. Ja se tietysti, kun on kolme vetäjää ja jokainen on vähän omalla sarallaan tavallaan erikoistunut tiettyihin juttuihin, niin kyllähän se antaa niin kuin enemmän niin kuin joustavuutta ja mahdollisuuksia niin kuin sitten tarjota myöskin niin kuin osallistujille sitten monipuolisempaa. Tässä haastattelun ulkopuolella mainitsit hyvin mielenkiintoisesta efektistä, Mandela-efektistä, ja en ollut kuullut siitä aikaisemmin, mutta kuulosti sen verran mielenkiintoiselta, että ajattelin, että olisi kiva, jos voisit kertoa siitä myöskin meidän katselijoille. Joo, siis tuossa 2-3 viikkoa sitten yksi mun vanha ystävä mulle soitti ja kyseli, oli hyvin innoissaan tästä asiasta ja kyseli, onko siitä kuullut, ja en itsekään ollut vielä siihen törmännyt, ja rupesin sitten asiaan paneutumaan sen pohjalta, mitä hän siitä kertoi, ja olen sitä nyt kovasti kiinnostunut ja olen tutkinut sen taustoja ja sitten myöskin levittänyt siitä tietoa muille ihmisille, jotka on olleet asiasta myöskin hyvin ihmeissään. Eli kyse on siitä, että suuret ihmisjoukot muistaa, että jotkin asiat menneisyydessä, jopa ihan hiljattaisessa menneisyydessä, olisi ollut tietyllä tavalla, ja sitten tuleekin esille, että ne ei olekaan sillä tavalla eikä koskaan ollut, vaan on ollut aina toisin. Ja tästä niin kuin äkkiseltään tietysti tulee se ensimmäisenä mieleen, että ihmisillä niin kuin vaan muisti pettää, ja siinä ei ole mitään ihmeellistä, että ihmiset muistaa jotain vanhoja asioita väärin. Mutta kun on kyse niin kuin tuhansista ihmisistä, jotka muistaa samalla tavalla asiat pieleen, ja jotkut niistä asioista on semmoisia, että ne on ollut niin kuin ihan hiljattain näkyvillä, ja sitten kun ne katsotaan uudestaan, niin ne onkin muuttunut, ja ei olekaan enää niin kuin ollut koskaan olemassa sitä, mikä on muistettu. Ja
Näitä on niin kuin satoja tämmöisiä yksittäisiä esimerkkejä tämmöisistä asioista. Ja aika suuri osa niistä sijoittuu tuonne niin kuin populaarikulttuurin puolelle, ja se on ymmärrettävää siksi, että siellä on sit niin paljon tämmöisiä asioita, mitkä niin monet ihmiset on nähneet moneen kertaan. Että sanotaan, että jos mä muistaisin vaikka väärin, että minkä värinen kivi on tuossa pöydällä, niin mä en voi sitä jakaa niin kuin sitä keskustelua tämän studion ulkopuolella. Mutta kun on kysymys esimerkiksi siitä, että jonkun elokuvan sisällössä on tapahtunut joku muutos, ja sen elokuvat on nähneet sadat tuhannet, jopa miljoonat ihmiset, niin silloin tietenkin siinä on paljon suurempi ihmisjoukko, joka keskenään niin kuin tätä asiaa voi pohdiskella. Tietysti niille ihmisille, jotka ei elokuvia hirveästi katselle, niin ne ei taas sitten ole niitä mielenkiintoisimpia, vaan muut asiat. Ja tämä ilmiö on saanut nimensä siitä, että kun Nelson Mandela tuli uudestaan enempi julkisuuteen tauon jälkeen tuossa 2009-2010, niin se oli monelle ihmiselle hämmennystä aiheuttava asia, koska monet muistivat, että Nelson Mandela oli jo kuollut. Ja muistivat, että se oli ollut uutisissa ja hautajaiset oli ollut ja kaikki siihen liittyvät seremoniat. Ja mä itse olin kyllä yksi näistä, että mä muistan sen, että mä ihmettelin, että mä olin ollut ihan varma, että Nelson Mandela on jo kuollut. Että hän oli kuollut vankilassa ollessaan. En toki silloin sitten siinä vaiheessa sitten kiinnittänyt siihen huomiota, ajattelin, että no mä nyt vaan muistan väärin. Mutta nyt kun tämä tuli esille uudestaan, niin mä ajattelin, että olikin monia muita, jotka muisti myöskin samoin. Ja kuitenkin samaan aikaan on toisia, jotka ei muista näin. Että tässä ei suinkaan kaikki niin kuin ole mukana. Ja sitten nyt se, mikä eniten on se yksittäinen tapaus, jos nyt kuka hyvänsä menee tätä googlaamaan tai YouTubesta katsomaan, niin mikä eniten on aiheuttanut polemiikkia, on yhdessä James Bond-elokuvassa oleva tämmöinen klassinen kohtaus, joka on menee toisin kuin ihmiset muistaa. Eli siinä on Moonraker, eli James Bond ja kuuraketti elokuvan lopussa tämmöinen kohtaus, jossa tämä rautahammas jätti kokoinen kaveri kohtaa tällaisen lettipäisen tyttösen, ja he rakastuvat toisiinsa, kun he hymyilevät toisilleen. Ja se koko pointti siinä kohtauksessa on se, että kun heillä kummallakin on rautaa suussaan, niin se on se, mikä heitä yhdistää. Että tällä tytöllä on niin kuin nämä hammastuet siellä, kun hän hymyilee. Ja nyt sitten tämän on tietysti, kun James Bond-elokuvat on myöskin tämmöisiä, joita monet on nähneet niin kuin tosi monta kertaa, että sen kohtauksen on nähneet uudestaan ja yhtäkkiä nyt tällä tytöllä ei olekaan näitä hammastukia enää. Eikä löydy sellaista mitään vanhaa DVD:tä tai VHS, missä hänellä olisi ne, vaan niissä kaikissa ne hammastuet puuttuu. Eli kyseessä ei ole se, että siitä elokuvasta olisi tehty, editoitu joku uusi versio, vaan se, että niissä kaikissa vanhemmissakin se on niin kuin muuttunut. Ja kysymys nyt tässä on niin kuin se, että onko se mahdollista, että niin suurella joukolla ihmisiä, jotka on niin kuin nähneet sen elokuvan moneen kertaan, että niillä kaikilla voisi olla tämmöinen jaettu virheellinen muistikuva tämmöisestä niin kuin selkeästä yksityiskohdasta, jossa se myöskin tavallaan se koko sen kohtauksen toimivuus perustuu siihen, että heillä molemmilla on se rauta siellä suussaan. Ja tämä on kuitenkin vaan niin kuin yksi yksittäinen esimerkki hyvin monista muista. Että tuossa nyt just viimeksi tuli tämmöinen toinen tämmöinen elokuvajuttu, että elokuvassa 101 dalmaattialaista, eli sekä siinä piirretyssä että sitten myöhemmin filmatisoinnussa elävillä näyttelijöillä tehdyssä elokuvassa, tämä yksi päähenkilö on tämä, saatat itsekin muistaa, joka näitä koiria niin kuin keräsi. Julmia Juoninen. Julmia Juoninen, muistatko hänen alkuperäistä sen hahmon nimeä? Ei, näyttelijän nimellä ei ole merkitystä. Eli tämä alkuperäinen nimi on Cruella de Vil. Joo. Ja nyt ihmiset muistaa, että se kirjoitettaisiin Cruella de Ville, mikä kuulostaa niin kuin järkevältä. Mutta se ei olekaan kirjoitettu sillä tavalla, vaan Cruella de Vil, niin kuin de Vil, paholainen.
jolloin se sanaleikki tavallaan siitä niin kuin menee niin kuin pois. Ja itse olin aivan varma myöskin kyllä, että se oli Cruella de Vil. Ja siinä on vielä se, että monet suomalaiset muistaa sen sen takia, kun siinä on se Ville, joka on niin kuin suomalainen nimi. Ja se jää paremmin niin kuin suomalaiseen mieleen. Mistä tässä voisi olla kysymys? No, että jos nyt hyväksytään se, että tämä on sillä tavalla todellinen, että se todellakin suuret ihmisjoukot, ja jos netistä katsoo, niin se ilman muuta on selvää, että suuret ihmisjoukot muistaa asioita toisin kuin mitä ne todisteet siitä asiasta on, niin silloin siinä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että joko näiden kaikkien ihmisten kollektiivisessa muistissa on häiriö, että siellä on jotain niin kuin vinksallaan, että se on psykologinen ilmiö. Tai sitten oikeasti on asiat ollut tietyllä tavalla ja menneisyydessä, ja se menneisyys on muuttunut. Ja nyt kun tämmöinen ilmiö tulee juuri sinä aikana, kun meidän tieteellinen maailmankuva on niin kuin muuttumassa vahvasti siihen suuntaan, että tämä meidän todellisuus ei ole lainkaan fyysinen, vaan se on informaatiota, ja että se informaatio, mikä siellä on perusluonteeltaan, niin kuin kvanttifysiikan kokeet on osoittanut, niin non-lineaarista ja non-lokaalista, eli paikasta ja ajasta riippumatonta. Ja sitten on, kun kvanttifysiikka on tämän niin kuin kokeellisesti osoittanut, että todellisuuden luonne on tämmöinen, niin totta kai siitä niin kuin pyritään myöskin tekemään niin kuin applikaatioita ja koneita ja laitteita, jotka hyödyntää todellisuuden ominaisuutta. Niin nyt yksi tämmöinen niin kuin tieteellinen selitys tälle on se, että nämä teknologiset laitteet, mikä nykyaikana rakennetaan, niin ne pystyy niin kuin siirtämään meitä tai osaa meistä niin kuin tämmöisiin rinnakkaisiin avaruusaikajatkumoihin, jossa asiat ovat hieman eri tavalla. Että jos ajatellaan tämmöistä multiuniversumimallia, missä on rinnakkaisia todellisuuksia, niin ne, mitkä on kaikkein lähimpänä meitä, niin niissä ainoastaan tämmöiset pikkujutut on eri tavalla. Mutta sitten mitä kauemmas mennään, niin sitä dramaattisempia eroja niillä on. Ja nyt jos tämä mahdollisesti pitää paikkaansa, niin silloin on se odotettavissa, että jatkossa tulee tämmöisiä dramaattisempia muutoksia. Että esimerkiksi yhtäkkiä ilmenee, että Tšernobylin ydinvoimala ei koskaan poksahtanutkaan, vaan ihmiset vaan muistaa sen, että näin tapahtuu. Aivan fantastinen ja mielenkiintoinen ajatuskuvio. Valitettavasti aikamme tulee tältä osin loppuun, ja kiitämme sinua, veli Martin Kaitel, vierailustasi. Kiitos. Yes.